Sitä vaan, että sä lähdet se vaan niinku eteenpäin ja se on niinku ihan sen puoleisen käden niinku ohjauksessa. Ja nyt mulla on niinku semmonen olo vähän, että kun sä otat sitä näin, niin niinku koko aika se ennakoi niinku sitä tuolle esteelle menoa niinku koko aika ja varsinkin kun pitäisi mennä niinku tyhjän päälle. Kun siellä ei oo niinku mitään, niin se, mä luulen, että se on niinku vaikeampi vielä lähteä. Koska sit sulla on kuitenkin, niin kun sä menet samaan kohti, niin sä näet sen paremmin tuolta, että se lähtee vielä ton taakse. Nyt siitä lähtee persettömään. Vielä ihan yhden inokääntö liike mun mielestä sitä estettä kohti, että se saisi olla niinku siinä, että nyt kun se este on niinku näin, niin 90 astetta niinku pois, niinku 90 asteen kulma siihen, se on niinku ihan minimi. Jäljellä niinku vähän näin. Sitten pitää mauttaa. Ei pitää niinku mauttaa. Kyllä se oikeastaan niinku just se mielestä se ei ole. Liikesuunta ihan oikein tuossa 12, mutta se pitää vetää tuommoisesti oikeesti pois. Ei muuten siellä.